Hei kaikille, täällä Posio ja Raatosari. Mulla on vieressä tässä Orjaksen Turo. Hei Turo. Moi. Haluatko sanoa tonne kanssa moi? Moi sinne kotikatsomoihin myös. Aivan. Hei, kertoisitte katsojille mulle, että millaisia on Orjaksen naiset? Jaana on hyvin temperamenttinen, tumma ja tulinen nainen, mikä mä sain tässä joku ilta vähän kokeekin nahoissani. Ja sitten Heli on hyvin rauhallinen ja tyyni ihminen. Ja mä ihailen sitä tyyneyttä, sillä mä itse olen myös välillä hyvin temperamenttinen tuo, että se tyyneys kiehtoo. Ja sitten Kati on sellainen iloinen ja pirtsakka, ettei mitään ongelmaa mistään. Että hienoa niin. Naisia porukassa. Pomppuohjaaja, aerobikko-ohjaaja. Joo, pomppu-ohjaaja. Ollaan me sitäkin tehnyt. Niin, mä oon huomannut, että Kati on saanut pojatkin messiin. Joo, ja kerro meille, että millainen on suuri seikkailu ollut sulle henkilökohtaisesti, kun ollaan 2 viikkoa täällä pyöritty? No se on ollut suuri seikkailu niin kuin isoilla S-kirjaimilla todellakin, että ruokavalio on mennyt uusiksi ja siitä tullut tehtyä kaikennäköisiä sellaisia juttuja, mitä ei koskaan aikaisemmin tehnyt. Pakko sanoa, että mä oon ihoillut sun joka esityksi ton nettikameran kautta ja me mietittiin Angelan kanssa, jos sä voisit pitää meille privaatti jooga huomeysiltä. Wow. Se on kyllä saaripäivä ja mä melkein ottaisin sen ihan lepopäivänä ja orientoitumisena siinä niin kuin ylihuomiseen avainskapaan. Se on tärkeä skapa, koska me halutaan jatkaa täällä saaressa. Mutta eikö se toisaalta rentouttaa suakin silloin illan valmistautuu siihen avainskapaan, jos vähän joukottais kimpas? No, tarkemmin mietitään, mä voin harkita tätä kyllä tuo, mutta toisaalta sä kuulostat vähän nuhaselta, että mä en ole ihan varma, että onko hyvä joukata nuhasena, että jos se nuha pitäisi eikä hoitaa piikkiä ja sit vasta tulla joukamatolle mun kanssa. Mut jos sä pidät sen, niin sä saat mun Stetsonin siitä hyvästä. Tää oli kai todella upea tarjous, että eiköhän tästä tuu diili sitten. Hei sinne, tiedätkö Turo yhtään kuka täällä on, arva? Ja mä laitan Stetsonin postiin. Ei aavistustakaan kuka tää oli. Terve, täällä on Taru. Kerro kuka on siellä toisella puolella. Terve Turo, Mika täältä naapurisaaresta, moi! Sano Mikalle terve. Okei, terve vaan Mika. Mä itse asiassa nyt mä tunnistin kyllä, niin kuin aloin niin funtsia, että hei. Okei, hyvä. Eli tänään siis suuri seikkailu. Kello 22.30 ja tänään käytiin 3. kirstukilpailu ja illalla sitten näette, mitä siinä oikein tapahtui. Hei vaan kaikille. Yeah, moi. Mika. Toivottavasti. Viereisi saaressa.